Moi, mä sain nyt fanipostia, mä alan unboxaamaan tätä. Ja mä tiedän keneltä tää on. Tää on pieni paketti ja tässä lukee: moi, oot maailman paras tubettaja. Ja nyt tää on aika söpö paketti, mutta nyt me aletaan avaamaan tätä. Sitten mä en oikein menossa auki, niin lopulta mä etin sitten tästä sakset. Ja jatketaan avaamista. Ja toi oli pikkasen vaikeaa avata, kun toi mennessä haljeta. Ja nyt mä löysin täältä tämmösen söpön kissatarran. Sitten seuraavaksi mä löysin sieltä tommosen söpön ikkunan, mikä toi nyt on koru. Se ei sopinut oikein mun käteen, niin mä ajattelin laittaa sen sormeen. Sitten sieltä tuli kans semmonen, mikä se nyt on, semmonen sinetti tai semmonen juttu, minkä voi laittaa sitten kiinni vaatteeseen. Ja se oli tosi hieno, siinä luki, että Horse.